No, kuinka paljon? Kosh, ei mitään hättä. Ei mitään hättä, mutta nyt meillä on... voitais... checkata. Bazooka. Explosive rounds loaded. Okei. Okay. Annaanko se mallia? Ei se sano mallia. Mutta tämähän tää ihan... Hieno tekeli. Jees. joo, 15. Sitten voidaankin... tehdä mitä seuraavana? Ehkä sytkäri homma. Koska Jill tarvitsee sytkärin. Se pitää laittaa nuotia, se pitää ruveta rillaamaan. Se olisi yksi mitä voisi tehdä. Tai sitten... Tai sitten... Täällä... Oh, come on, please. There is nothing here after all. Tai sitten mitäs muuta oli. Se olisi yksi cresti myöskin ja... Muda. Tää oli tää, ja määhän hoidin sen Dimangin. Hoidinko? Hoidin. Koska mulla oli ne... hello. Tota, kai sinä olet sillä puolella. Fucking idiotta. Idiotta! Yllä. Mitä sitten? Oliko täällä porukka? Täällä oli... Kyllä täällä pitäisi olla porukkaa, vai otinko mä niitä päiviltä yhtään vähemmäksi? Ei muista. Hiljaiselta näyttää. Okei, elikkä mä otin ne päiviltä. Joo. Koska täällähän oli zombeja, mutta zombeja! Ei ole enää täällä tällä hetkellä tätä joo. I hope. Joo, ainakin... Okei, ei oo. Mikä tää on? It's locked. Carving of a helmet. Niin tuohon tarvittaa helmetti. Vai? Ja... number key panel. You don't know the pass number. Se on tuoki. God damn it, mistä se löytyy? Where was that? Okei, mutta nyt tietää, että tuolla ei ole yhtäkkiä enää mitään. Muistas. Come on. Onko täällä zombe? Onhan täällä. Ja no. Joo. Sieltä pääsi. Sieltä mä muuten kun mennä. You used an armor key. Onko se nyt hyödytön? Ei ole vieläkään hyödytön. No god damn it. What do we have here? Täällä on tää broken shotgun ja... Onko täällä... Täällä ei ole porukkaa kuitenkaan. Ei täällä ole porukkaa. Oh! Sieltä varmaankin tulis... Come on Jill. Niin jännittää. Säikähti, että ei helkkari pöytä, desk, pakko juosta äkkiä päin seinää, eikä kuin deskiä ja yrittää lockpickia. Mitä sieltä tulis? Do we have here? Oh yeah, baby! Will you take the shells? No totta kai me shellit otetta. Ja sitten olin katsovina, että täällä oli vielä klippikin meitä ottamassa. Kyllä. Thank you! Oh yeah! Ja sitten tuo broken shotguni. Mutta sitähän me ei tarvita. Me tarvitaanko? Eihän me sitä tarvita. Ei. Ei tarvita. Herpaderp. Mennään vaan. Onkohan se... Mikä se yksi ovi tässä oli? Niin olisiko sekin... tuo tyyli. Onko se lukos? Ei ole lukos. Entä mihin tämä johti? Ei muista. Se tuo tänne. Sinut mä otan siitä päiviltä ihan niin... Ihan varmasti. Mikä toi on, että aina rupee ylöspäin tähtämään? Jännä. Die! Okei, kato, perhana hyvä tuuri oli kerrankin. En tiedä, olisiko tuokaan nyt ollut niin tähdellinen tuota kaveria ottaa, mutta whatever. Kerkesi ottaa. Sitten se yksi timantti vielä pitää. Sekin oli muistaakseni näillä alueilla. Ei kun tämä on tää viherpiiperuhuone, ei tänne pidä tulla enää. Herpadorp täällä ei oo yhtään mitään. Koska sieltä mä otin ne kaikki tuota niin herbit silloin jo viimeksi mukaan. Niinku huomas sitä inventorimäärästä. Herbeja. Herbs. Herbadurbs. Ai. Älä minusta välit. God damn you. Jaa. Sitä ollaan vielä niinku hereillä vai? No niin. Get down, motherfucker. Voisi vaikka reloadata. Kai en muista, että
Kävinkö mä täältä hakkee shotgun shellit, koska täällä on se yksi kaappiosa on zombi. Oliks se? Onko mä hoitanut? Onko kaapin ovet on auki, eli minä olen senkin hoitanut? No voi ei! No mitä minä en oo tehnyt? Katsonko mä nothing special? Joo. Nothing special after all. Joo, eikä täälläkään enää mitään. Voi ei, leikkaili maskaratalo, kun minä en muista. En tiedä, et osannut niin kauan meni. Pitäis aktiivisemmin pelata tai laittaa muistiin, että missä kaikkialla on käynyt, niin ei kuulu turhaan noita kuteja, niinku tällä hetkellä niitä kuluu turhaan. What the fuck? Koska meillä ei ole tuollakaan alueella mitään. Nuu. Sitten sinä oot täällä, sinultakin on klipit otettu. He's Kenneth from Stars Bravo Team, holy shit, niinpä onki. Katohan perkele, mitäpä ei. Ei näköjään mitään, päätöntä menu. Missä minä en ole vielä tuota avainta käyttänyt? It's locked from inside. Niin justis. No mennään tänne. Tommoset punaiset ovet aina vähän sen jänskättä. Etenkin semmonen yksi parillinen punainen ovi, niin... No, tämä on pian huono. Minä on tämänkin tehnyt. Enkö ookki? Kyllä. Kyllä, eikä mulla muuten sitä tuota niin olis. Joo. Goddammit. Missä? Mennä pitää mennä. Voi ei. Locked from the inside. A dining room. Hold on. Maybe this is my sandwich. Mitä? Omia nyt keksitään voi. Tuokin on hoidettu, joo. What the balls? Jos tuntuu, että pitää hirmuisesti ottaa ja leikata ylimääräistä pois, niin sitähän kyllä sitten tehdä. Hold on, nyt oikeasti katsoa karttaa, missä minä en ole käynyt. Tuolla minä en ole käynyt, okei. Okei. Ja tuo oli lukittu sisäpuolelta. Joten voitais lähteä tähtäämään tuonne käydä. Joo, ehkä. Tai sitten tuolla on yksi huone. Tuollakin on yksi huone. Entä second floor? Sieltä mulla puuttuu ainakin kartta vielä ja huoneita, missä ei oo käynyt. Joten toisen kerroksen suosiolla. Kahtomatta, mitä siellä oli. Muisti on hyvä, mutta lyhyt. No joo. Come on, Jill. We can do this. Paremmin sitten alkaa... Koska kyllä mä Chris-skenaariokin teissä nyt on ihan selvä asia. Sekin on yksi semmonen, mikä pitää tehdä itse hoitaa alta pois. Se on myöskin ihan... Mukava Resident Evil, että pelata ei sitä minnekään pääse. Tätä ja monta. Hei, mitä jäbä duuna? Näköjään mitä. Olisiko tossa ollut mitään? Ei ole, okei. Okay. Joten tänne ja sitten... Minne tästä? Show me map. Joo, tuosta tultiin. Siellä on niinku kaksi huonetta. Toinen niistä on se, joka on lukossa. Ja sinne me ei ainakaan mennä. Koska me ei tiedetä sitä koodia. Mistä me löydetään se koodi? Oh no. Oh no. Minä olen niin hukas. Eikä. Mitä minä en oo tehnyt? Minä en oo sitä yhtä tyyppiä Richardia pelastanut. Nimittäin yksi Richard kaipaa pelastusta. Sitä minä en oo tehnyt. Okei, it comes back to me. Koska meillä on, täällä ei ole radiota. Sitä minä en ole ainakaan siis tehnyt. Noniin, vähän sen päästään perille siitä, että what do I need to do? What's going on? No hei. Tulees tänne, niin possaa tätä sinut päiviltä, koska vaita helnat. Lähtikö sulta käsi? No käsi sulta ainakin lähti, niin se oli hyvä tuuri. Again? Mistä tuo tulee? Mistä tuo johtuu, että rupee tähtää ylöspäin? Come on! Get down! Mitä sinä oot vieläkin hengissä? Kuole nyt, pörkele! Pää irti! Danger! No niin, sillä lailla. Siltä lähti pää irti. Hei, alas.
En minä halua sitä tsekata, älä lagita. Joo joo. Peli, please. Ylöspäin ei meinaa toimia taas jostain syystä. Hei, come on! Mitä tämä nyt on? Kontrollit aukoo päätä. God damn it. Ja danger. Ja välillä sä kävelet itsestään eteenpäin. What? Chill, please. I need your help. Ah, no siinä voitais ottaa tuo Herbie ennen kuin lähdetään hoitamaan tätä yhtä questlinea. Älä mene liian pitkälle, Jill. Oikeastaan me voidaan joutua käyttämään molemmat nyt, kun mä rupen miettimään. Hei, come on. Control it, please. Minä tarvitsen teitä, ei tästä muuten tuu mitään. Otetaanpa ja käytetään sekin siitä, ei sillä niin väliä. Joo, will you take the green herb? Kyllä, kyllä. Ja will you use it? No arvahan kahdesti kuule, kun me päästään tänne menuun. Noin. Kiitos. Oh. Sitten. Kontrollit rupeaa nyt aukoon päätä, kun pitää tämä hoitaa. What happened? Oh no, Richard! Oh, Jill. This house is dangerous. No shit! There are terrible demons. Terrible demons? Ouch! Täällä on demonejakin vielä. What kind of demon attacked you? Ouch! It was a huge snake. Snake? And also snake? Poisonous. I knew it. Poisonous? Oh, solid no. Snake. Richard, no, hold on. Jos olisi niin, me oltaisiin kaikki jo hävitty. There is serum. Oh no. Nope. I should have brought some with me. Ei minullakaan yhtä. No problem. I'll go and get it. No problem. Thanks. Eipä. No joo. Missä se oli? Run, Jill. Go. We must hurry. Come on. Mitä? Serumi on tuolla. Okay, I got this. Sikin tätä kautta kaikkein nopea, I hope. No, aika vähän kuitenkin zombeja nyt vastassa, niin en pitää hättää. Voidaan vapaasti täällä juoksennella. Hei. Älä jäätyile, juoksennainen! Meidän pitää pelastaa Richard, mitä sinä mietit? Välillä jännä, kun tuo peli rupee tollain bugittele. Vähän niinku noin! Käynnistää kohta varmaan homma uudestaan, mutta koitetaan nyt selvitä tästä Richard-hässäkästä, jos ei kovin pahasti mene pieleen. Koska en haluaisi kovinkaan pitkältä aloittaa. Hei, käänny! Please, Jill! I need you! I need you! God damn it, girl! Helkkari vietä. Jill! Please! Ow! Joo. Come on. Go, Jilly, go, Jilly, go! No joo, nyt kun rupeaa miettimään, niin kyllä se helpottaa tätä urakkaa ainakin, että on tuota niin zombit otettu pois tältä härnäämästä. Päästään paljon nopeampaa liikkumaan, joten se on ihan jees. Se on oikein jees. Mä mielellään tuota tyyppiä haluaisin niinku tapattaa. Hei! Nyt pitää toimia kontrollit, helvettiläinen! Se kuoli siihen paikkaan. Joo, kiitos. Mäppi. Mäppiin, mene. Mene, mene, mene! Mene! Perkele. Joo, sitähän minäkin, että täällä se on. Hei, älä kontrolli mulle nyt aua päätä enää yhtä. Tämä muutenkin on niin vaikeata. My god. Joo, siinä se on. Mene hakemaan se. Take the serum. Will you take the serum? Kyllä mä se otan. Please. Hurry, Jill. We must go now. Käänny ja juokse. Onpa intense shit, kun kontrollit ei meinaa mulle nyt alkaa yhtään niinku yhteistyö. Älä sinne juokse. Hei, mene, mene, mene! Mene, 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 mene. My god. Joo, heti kun mä saan tämän hoidettua, niin sitten pistetään hetkeksi homma paussille. Pitää katsoa, että mistä tämä johtuu. Koska tämä ei ole hauskaa tämmönen tuota niin tökkiminen. Ei, älä juokse sinne, helekkari. Alatko sinäkin muuttua zombiksi, kun sinä juokset seiniä pitkin? Just nui! Seiniä pitkin, naisen spider woman, man, something, spider. Ei se spider kuitenkaan ole, mutta niin, juoksee seiniä päin, sanotaanko näin? Sanotaanko näin? Jou, jou, jou. Mennä. Oh, ja kahvit keitellä näköjään myöskin tässä jossain vaiheessa, mutta Richard, hold on!
I'm soon there! I'm coming! I'm coming, Richard! Joo. No, se ei kyllä osunut oven, mutta en minä tuomitse. Antaa olla, me ollaan jo täällä, niin se riittää minulle. Missä? Ei, sinne. Eikö se olekin? Tänne? Oh no. Missä oli Richard? Where was Richard? Eikö se ollut... Hetkinen, joo. Ei se täällä ainakaan ole. Herpadorp, mene, mene, mene! Chill. Sinne niin. Pitää toivoa, että on dodging skills. Koska meidän pitää tuosta tyypistä päästä ohi. Joka ei olekaan täällä nyt. Okei, okay, that's cool. Se katosi. Kelpa. Kelpaa minulle any day. Ei se ole täälläkään! Voi vittu, minä olen hukas. Minne minun piti mennä? Where was Richard? Oliko se... Come on! Oliko se täällä? Missä oli Richard? Ei, tämä on tämä. Voi vittu, minä olen niin hukas. Ihan vaan tekis nyt mieli ottaa ja restarttia, koska tämä menee pieleen, niin kuin voitte kertoa varmasti. Hei, mennään sinne. Hei, mennään sinne. Joo, kokeillaan, oliko se täällä. Vai meneekö tämä nyt? Joo, tänne. Älä ole vielä kuollut. Et. Here's the hyvä. Serum. Just kerkis. Richard, juos sitä. On. I'll give you a shot now. Chill. Here's my radio. Ei, kun nyt otetaan shotit, poika. Shotit naamaa. Nyt, ei. Mitä? No! Richard! Chill. Be careful. Richard! No! Well, that escalated quickly. Joo, no, nyt se antoi meille kuitenkin radion. Toivottavasti, että se on toimiva radio, hehehe. Joo, sitten, mikä meillä on tilanne? Niin, meillä on noin shotgun sellikki vielä laittamatta. No, joo. Please, alas, alas, go, down, get down. Come on! Arg. Tämä ei ole hyväksi minulle. Että nämä kontrollit on tämmöset, että ne ei halua mulle työskennellä ei yhtään nytte. No, mutta suunnataanpa saman tien save roomia kohti. Lähin save roomi on... Täälläpä, eiks ookin? Hei, please! Ihan helkkarin häiritsevää. Pitää nyt ottaa saman tien, kun pääsee save roomiin, niin... Pakostakin näköjään nyt jo välitallennus. No, save roomi kinda. Joo, no mennään tämän kautta ihan sama. Osan tuossa alhaallakin typewriteri, mutta... Ei meillä ole inkrippuneja mukana, niin meidän pitää vaan mennä tuonne tuota, niin, niin alakerran kautta vaikka nyt sitten yhteen. Mikä ekana muistuu mieleen. Se on vähän... kauempana kinda. Tätä sä kauemmin. Hei! Oh my god! Tää on ihan hyvä, että nyt otti niitä tyyppejä päiviltä, koska me oltais otettu nyt niin turpaan näissä alueissa. Tämän bugisuuden takia mä en tiedä mitä, pitää restartata homma. Toivoa, että sitten alkaa toimimaan. Mene sitä ovesta, Jill. No, mutta saatiin kuitenkin Richard. Näh, sekin oli hoidettu. Ei me saatu sitä pelastettua, vaikka yritti, mutta... Saatiin sieltä radioa ja nyt meillä on serumia. Sitä serumia, jos haluaa, niin voi käyttää itse sitten, jos joskus on välttämätön pakko. Minne sinä, Jill, juokset? Herra jestas, minä en ohjaa sinne. Näkisittepä tämän meikäläisen pyörittelyn tässä kontrollien kanssa, kun tämä ei mitenkään toimi. No, ihan sama. Ai se kyllä ihan samaa. Liiku! Ei hyvä näkö. Kävelläänpä kaikessa rauhassa, kun ei tästä näköjään muuten mitään tuu. Päästään ehkä joku päivä tästä läpi, tästä koridor-alueelta. Siinä niin hitaasti ja varmasti, Jill, kyllä se tästä. Tähtä oven! Aha! Tallenta. Laittaa shotgun-sellit talteen ja sitten kaikki muutkin hommat talteen. Tänne, eikö olekin? Please. It's locked. Carving of a helmet. Joo, okei. Okay. Ja sinne. Eikö se ollutkin tänne? Joo, pitäis olla. Herpaderp. Mitä minä aina menen väärään suuntaan tässä? Minä en ymmärrä. Ihan jo lapsuudesta asti aina mennyt tuossa jostain syystä väärään suuntaan, kun mun pitää jatkaa tänne matkaa. Herpaderp.
Eikö minä tämä vie sitten? Nope. Miten minä olen tässä nyt näin hukassa? Mun pitää oikeasti juoda kahvit ja ruveta miettimään tätä ikävää asiaa, että mitä minä teen väärin, kun minä en keskity näköjään nyt yhtään tässä hommassa. Tulee niin fillereitä, tulee niin sekaavaksi nämä jaksot ja voi jumalauta, nyt oikeasti liikuu! Tuonne. Ei, älä mene huti. Sinne, kiitos. No niin, nyt meni oikea osoitteeseen. Täällä ei pitäisi olla kettä. Eihän täällä ole kettä. Joo, niinku huomaa, tää menee päin seiniä vertaa siihen, mitä se mulla yleensä on ollut se, kun kontrolli toimii. Joten se on se ihan selkeästi tauon paikka. On meillä kuitenkin 4 inkrippunia, niin... Ei hemmetti viet. Please, let me do this. Joo, no... Inventory managementia, en mä tätä jätä teille niinku kärsittäväksi. Mitä? Joo. Okay. Okei, asia kunnossa. Mikään ei toimi. Meikäläinen tosiaan tallentelee. Ja ensi kerralla sitten, kun palataan ruutuun, niin... Please. Hei! Poimi edes hetken aikaa. Ensi kerralla, kun palataan Resident Evil-pelaamisen pariin, niin toivotaan, että meillä kontrollit toimii vähän paremmin. Tämä nyt on jostain syystä erittäin bugiseksi alkanut hetkellisesti, joten ehkä liian pitkään ollut päällä tai jotakin. En tiedä, ehkä emulaattorin kanssa vielä näitä ongelmia tässä kuitenkin on. En tiedä, mistä johtuu, mitä helkkaria. Mutta toivottavasti ne voitetaan ja päihitetään joskus. Joten juu, eikä sinä. Meikäläinen tämän kanssa tässä yrittää painia hetken aikaa. Ja ainakin, jos ei muuta, niin... Näyttää, että ihan oikeasti meikäläinen ottaa ja tallentaa. Ei krippuneilla, eikä millään muulla. Come on. Go. Käänny, chill. Walk. Work with me, honey. Come on. You can save your progress. Äkkiä tallennetaan. Ja sitten kun on tallennus hoidettu, niin se on niinku siinä tältä erää. Come on. Memory card ykösille, kyllä kyllä. Oh. Come on, get down. Ei! Mitä tämä on? Please, game, for fuck's sake! Äkkiä siihen. Joo, siis tuo asia mun pitää ottaa ja korjata erittäin äkkiä, koska tämä ei tällä hetkellä näin toimi. Mutta ensi kerralla, kun palataan ruutuun, niin meillä toivottavasti homma toimii paremmin, vai mitä, Jill? Ainakin toivothan näin. En tiedä, tuleeko siitä mitään, mutta hyvä yritys, huono tulos tällä hetkellä. Ja toivottavasti ensi kerralla vähän paremmin, mutta joo, nyt pistetään tänne homma paussille. Tältä erää romukittia kuittaa. Kiitoksia oikein paljon seurastanne, over and out.